sairaanhoitajia Turun ammattikorkeakoulussa vielä tämän lukukauden loppuun. Sitten koittaa vapaus ja silloin voi tehdä vaikka Turun kunnallispolitiikkaa täydellä sydämellä. Turku on monien haasteiden edessä tässä lähivuosina seuraavalla valtuustokaudella. Monet nuoret viestittävät, että Turku ei pysty tarjoamaan riittävästi hyviä omakotitontteja. Niitä meidän tulee saada vähän muuallekin kuin tuonne Paattisten pelloille, niin kuin nuoret sanovat. Meidän hallinnon alat ovat kovassa muutoksessa. Tunnen aika hyvin tuon opetustoimen. Siellä tämän päivän lehdessäkin kerrotaan, että useita kouluja pannaan yhteen saman rehtorin alaisuuteen. Ja se on eräällä tavalla opetustoimessakin niin kuin linjojen ja hallinnon virtaviivaistamista. Siitä seuraa tietysti paljon hyvää, opettajien monikäyttöisyyttä ja esimerkiksi tilojen tarkoituksenmukaisempaa käyttöä. Meitähän vaivaa se, että meillä on valtavasti seiniä hallinnoitavana ja maksamme opetustoimessa niistä kallista vuokraa. Rahat voisi sijoittaa siihen varsinaiseen koulun tehtävään eli opetukseen. Näissä merkeissä ja paljon muuta muutosta Turussa on menossa. Käykää äänestämässä. Teidän äänenne on erinomaisen tärkeä siinä, miten Turkua seuraavat 4 vuotta hallinnoidaan. Siis Pirjo Ranti, terveydenhuollon lehtori.